Morjes. Meiltä useasti kysytään, että onko nämä meidän valmistamat 1000-wattiset moottorilla varustetut polkupyörät niin laillisia? Ja onko nuo muunnossarjat, missä on 1000 wattia, niin onko ne laillisia? No niin, tähän asiaan on nyt antaa vastauksen tällä ihan lyhyellä videolla. Mennään asiaan. Tässä näkyy, mä oon tähän koonnut 3 polkupyörää, jotka edustaa eri teholuokkaa ja sitä kautta myös eri liikennevakuutusluokkaa. Lähdetään nyt liikkeelle tästä ihan vasemmanpuolimmaisesta naisten pyörästä. Tässä on 250 wattin moottori etulanteessa ja akku takana. Ja tää on niin sanottu sähköavusteinen polkupyörä. Tää ei vaadi liikennevakuutusta. Moottori saa toimia silloin kun sitä polkee. Ei mitään kaasua. Eli tää ei vaadi liikennevakuutusta. Sitten tässä me nähdään tässä punaisessa liikuukan pyörässä. Siellä on 750 wattin moottori tuossa polin keskiössä. Tämäkään pyörä ei vaadi liikennevakuutusta, koska tämän paino jää alle 25 kiloa, eli tämä painaa 23 kiloa. Eli tässä on niinku paino on semmoinen rajoittava tekijä. Ja sitten kolmantena täällä on tämmöinen 1000-wattinen läskipyörä, Nisiki, näitä mitä me tehdään. Niin se vaatii liikennevakuutuksen, koska sen paino on yli 25 kiloa. Tämä painaa 28 kiloa. Ja kaikkien näiden polkupyörien ja näiden muunnossarjan yhteinen nimittäjä on se, että yksikään niistä ei saa kulkea yli 25 kilometriä tunnissa. Eli se on niinku se lain sallima maksiminopeus. Nämä isompitehoiset pyörät kyllä kulkee kovempaa, mutta niissä on sitten nopeusrajoittimet. Ja rajoittamattomallahan niillä ei saa sitten ajaa tieliikenteessä. Se on se 25 kilometriä tunnissa. Ja tämä kun painaa sen yli 25 kiloa, niin tämä Nisiki, tämä vaatii liikennevakuutuksen. Ja sen ajoneuvoluokka on L1E-A. Ja se liikennevakuutus kustantaa tällä hetkellä noin 6 € IFissä kuukaudessa ja sen saa sitten vuodessa talvella poikki, jos niin haluaa. Että ei se nyt niin hirveän kallis ole. Että semmonen. Eli 3 eri luokkaa. Sähköavusteinen polkupyörä, kevyet sähkökulkuneuvot ja moottorilla varustettu polkupyörä. Siinä on nämä. Ja kaikki on katulaillisia. Heippa!